Kohde 2. Koreon salmen rannalla sijaitseva Etelä-Korean maakuntajaon ulkopuolinen metropoli Busan on selvinnyt useista konflikteista, joita nyttemmin aiheutuvat Kishin sarjan Omnikit, nousten säännöllisen epäsäännöllisesti Itä-Kiinan meren Omniumista. Jokainen yhteenotto Etelä-Korean armeijan kanssa on toistaiseksi päättynyt pattitilanteeseen valtaisien kolossien ja mustekalamaisten Kishinien palatessa takaisin mereen enemmän tai vähemmän romuna. Armeijan jaosto Mecha, Mobile Exoforce of the Korean Army, loi aluksi vain droneja kamppailakseen näitä omnikkeja vastaan. Alati kehittyvien tekoälyjen sekä näiden luomien häirintälaitteiden myötä dronit korvattiin ihmisten ohjaamilla mekhoilla, joiden kuskeiksi valittiinkin maan ammattipelaajia, heidän refleksien ja vaistojen osoittautuessa elintärkeiksi kehittyneempien mekhajärjestelmien hallinnassa. Kishinien hyökkäysten tihetessä mekajaosto on ottanut todella pahasti osumaa, jättäen ainoan taistelukykyisen pilottinsa Hana Diva Songin puolustamaan Busania ja sen myötä koko Etelä-Koreaa yksin. Media maalaa yltiöpositiivista kuvaa tapahtumista, välttäen suuremman paniikin lietsomista. Ja ennen kuin alatte mitään kitisee siitä, millaisena diivaa tässä lyhärissä esiteltiin, niin voidaanko jättää se johonkin muuhun ajankohtaan? Etelä-Korea tunnetaan kuitenkin pohjoista rajanaapuriaan hilpeämpänä maana, ja Busan on malli esimerkki tästä. Sen kaduilla juna-aseman lähellä voi viettää aikaa leffateatterissa, arcade-salilla ja karaoke-klubilla, rauhoittua vanhanaikaisessa korealaisessa puutarhassa ja mahdollisesti vierailla jopa mekajaoston tukikohdassa, joka on ainoana puolustuslinjana merestä nousevia hirmuja vastaan. Aloittain kierroksen kaupungista käymme kapeita Busanin katuja pitkin kohti junaraiteen vieressä odottavaa aukiota, joka on ensimmäinen hallittava piste. Teatterin puoleisilla kujilla pääsee myös ottamaan terassipaikkaa flankkeja varten, mutta suositumpia hahmoja ovat ne, jotka hyötyvät kerrostalojen katoista sekä pisteen yllä olevasta tasanteesta. Tasanteen myötä pisteelle vievät portaat muuttuvat pieniksi motiksi, mutta sinne voi kiertää myös junaraiteen puolelta katuja myöten, kunhan varoo tönijöitä ja ohikulkevia junia. Pysytellen yhä kuivalla maalla, siirrymme hiukan sivumpaan kaupungista puutarhaan, jonka valloitettava piste on suuri rumpu, jota paukutellaan lähinnä seremoniallisesti. Rumpu on vain niin suuri, että muulle pisteelle ei jää niin kamalasti tilaa liikkua sitä ympäröivien pylväidenkin myötä, vaikka rumpu toimiikin suojana. Vuorien puolelta pisteelle voi kiertää ilman suurempaa riskiä kiinni jäämisestä, sillä lähes aina ottelut aloitetaan rannan puolelta vähän korkeammalla tasolla odottavalta rummulta, ellei pisteelle rynnätä suoraan portista suojaa antavien riimukivien ohi. Rannan puolella harvemmin paria ottelua pidempään ollaan, vaikka se onkin melko turvallista pudotuksen vartoessa hiukan sivummalla. Kuitenkin kivimuureissa on molemmille puolille omat tirkistysaukot, joista vaikka tarkka ampujilla tähyillä lävitse pisteelle. Lopulta saavumme jo rannalta näkyvään mekatukikohtaan, jonka laukaisualusta mech-yksiköille toimii viimeisenä kaapattavana pisteenä. Sitä ympäröivät säännöllisin väliajoin nousevat ja laskevat seinät tuovat pientä arpapeliä pisteellä tappelemiseen, mikäli aikavälit ovat unohtuneet seinien nousun ja laskun välillä. Kuten keskustassa, myös täällä piste on itse asiassa alempana kuin valtaosa sitä ympäröivästä alueesta, tuoden sillä kilpaileville tietyn verran paineita, mikäli ylätasolla on jäänyt ampujia, jotka voivat hakea parempaa kulmaa ampuakseen kilpien ja seinien taakse. Monessa tapauksessa tosin pisteen kaapunut joukkue lähtee varmistamaan yleisintä sisäänkäyntiä, joka vie ylätasolle ohjauskeskukseen. Tätä mentaliteettia voi hyödyntää kiertämällä kaiken alta suoraan pisteelle tai ottaa riski sekä kiertää meren puolelta käytäviä myöten. Alitustietä mentäessä on myös pudotus otettava huomioon. Tässä välissä voineen mainita, miltä Busan näyttää kiinalaisen uuden vuoden aikoihin. Mutta se on vaan iltahämärä, ilotulitteita ja paljon lamppuja. Ja tääkin on lähinnä lipuryöstöä varten. Miksi Busan on paras Control-kohde? Mä tykkään eniten sen vaihtelevista visuaaleista ja pelityyleistä, mitä se antaa käyttöön. Ja taustatarinakin on hieno, median maalaamasta positiivisesta kuvasta huolimatta, Mecha on lähes ainoa asia vihamielisten omnikkien ja Etelä-Korean turvallisuuden välillä. Sen mappitunnarista tulee hyvä fiilis, ja tasapaino on kivasti uuden ja vanhan, matalan ja korkean, värikkään ja harmaan välillä. Vaikka tietäisittekin nyt seurattuanne koko matkan, mikä on mun ykköskohde tällä reissulla, niin älkää toki vielä karatko. Haluatte varmasti tietää,
miksi se on paras? Ja meikäläisen ykköskohde Overwatchin maailmassa on... Traveling to Eichenwald. Eichenwald sijoittuu aurinkoiseen ja kauniiseen Saksaan. Omnic-kriisin aikoihin tämä kylä oli yhden sen tunnetuimpien taistojen sotakenttä, jossa Balderic von Adler, ristiretkeläisten johtaja, sekä kourallinen hänen parhaita joukkojaan, käsittäen myös muuan Reinhard Wilhelmin, puolustivat kylää Stuttgartin kaupunkiin marssivia omnikeja vastaan. Lähes kaikki ristiretkeläisistä, mukaan lukien heidän johtajansa, kaatuivat tässä taistelussa, mutta tämä viimeinen puolustus mahdollisti armeijan lopullisen väliintulon, jotta Omnic-uhka saatiin torjuttua. Reinhardtista tuli sankari, joka liittyi mestarinsa puolesta Overwatchiin ja tulikin yhdeksi organisaation tunnetuimmista jäsenistä. I have been called. I must answer. Tuolloin vain siviileistä evakuoitu ja sodan riepottelema kohde on nyt kansansa hylkäämä ja luonnon hiljalleen takaisin valtama autiokaupunki, jonka keskipisteenä kohoaa sen ennen uljas linnoitus, joka keskiajalta lähtien on torjunut monenlaista hyökkäystä ja tunnetaan nyt Balderic von Adlerin viimeisenä leposijana. Hyökkäävä osapuoli aloittaa baarista, josta aikanaan ristiretkeläiset lähtivät puolustamaan kaupunkia. Mutta omnikkien hyökkäyksen jälkeen taisivat omnikitkin vaatia hiukan jotain terästettyä. Selkeästi kylä ei ollut välttynyt sodan vahingoilta, vaikka tämä lastin äärellä komeileva torni on pysynyt yhä pystyssä kaiken tämän ajan. Mutta ennen kuin hyökkäävä osapuoli pääsee edes lastille, on heidän päästävä minimaalisin vahingoin tämän sillan alitse. Puolustuksen keskittymisen herpaantuessa voi kuitenkin hyökkäävä osapuoli karttaa vasemmalle aiemmin mainitun tornin taakse odottamaan resurssiensa palautumista, siirtyen kohti haltuun otettavaa lastia, joka tällä kertaa on muurin murtaja. Puolustuksen voi pahimmillaan ajaa mottiin lähelle pudotusta tai sitten sisätiloihin, antaen monesti ainoaksi vaihtoehdoksi taistella itse muurin murtajalla. Kaatuneet sotavälineet ja pienet huoneet tarjoavat hiukan suojaa tai ansan toiselle osapuolelle. Hyökkäys jatkuu linnan pihalle, jossa kiertää loivaa ylämäkeä myöten ainoalle lastia kannattelemaan kykenevälle sillalle, jättäen hyökkäjien oikealle puolelle parakin, jota molemmat osapuolet voivat hyödyntää korkeamman tason myötä saatavan etulyöntiaseman saavuttamiseksi. Parkissa on myös pari käytävää, joita voi käyttää liikkuakseen enemmän tai vähemmän huomiota herättämättä vihollisten takalinjaan. Sitten saavutankin kohtalokkaalle sillalle, joka monesti on ratkaissut pelin. Molemmat osapuolet ovat täysin avoimena, vaikka hyökkäjien onkin pysyteltävä lähellä muurinmurtajaa, jotta se kulkisi eteenpäin, kun taas puolustus voi hakea useampia kulmia pysäyttääkseen hyökkäjien etenemisen. Sillalta voi myös pudota alas hahmokavalkaadin ominaisuuksien ansiosta. Ja lopulta itse linna, jossa tehtävän päätavoite sijaitsee. Balderikin leposia, hänen ajan navertama haarniskansa suuressa salissa. Linnan monet käytävät ja tasot antavat molemmille osapuolille paljon mahdollisuuksia tehdä ratkaisevia käänteitä, vaikka päälava onkin itse Balderikin eteen johtava käytävä. Kummallekin osapuolelle on puskun pituuden mukaan erinäisiä ylätasoja, joihin sijoittaa tarkka-ampuja, käytäviä flänkkereille, kulmia molemmille etulinjoille suojaksi ja löytyy vähän pieni referenssi Dark Soulsiinkin. Halloweenin aikaa lähdetään aikamatkalle menneisyyteen, jossa hullu tohtori Junkenstein on vallannut linnan ladatakseen hirviönsä akut, jotta se voisi jälleen kylvä kauhua kaupunkiin. Tää on meikäläisen suosikkikohde, koska mun mielestä se tekee vaan niin paljon oikein. Lähes joka ikinen paikka reitin varrella on ollut jonkun asteen näyttämö niin nykyisille kuin menneille taisteluille, joista yksi on meikäläisen suosikki kaikista lyhyt animaatioista. Honor and Glory herättää musta tunteita. Muun muassa Balderikin viimeinen komento Reinhardtille, ole heidän kilpensä, on sellainen, mitä haluan tankkipelaajana omalla pelaamisellani tehdä. Taistele arvokkaasti, kuole kunniallisesti. Siitä teille muillekin tankkipelaajille mottoa. Keskiaikaisen estetiikkaan nojaava asetelma on mulle kuin hunajaa kärpäselle. Aina kun tulee mahdollisuus pelata tätä mappia, mä otan se ilomielin vastaan. Tässä kartassa ei ole myöskään yritetty puolivillaisesti mitään typeriä gimikkejä. Parakista on saatu loistava deathmatch-muodossa pelattava kartta, ja lähes jokaiselle hahmolle on täällä oma paikka loistaa.
Ja niin olemme päässeet matkamme päähän. Tää oli oikeesti melkoinen hullun mylly, varsinkin näin joulukalenterin muodossa. Sillä vaikka mä olin kuinka valmistaantunut ennakkoon ja tehnyt valmiiksi materiaalia, jäi silti reissun loppupää todella tiukille, että pysyttiin aikataulussa. Haluankin tästä kiittää erityisesti mukana olevia kuvaajia, jotka kevensi omalla avullaan tätä taakkaa. Vaikka tää on meikäläisen mieltymyksiin perustuva listaus, niin mä toivon, että mä saan myös avattua teille tästä muutakin kuin vaan sitä pelillistä puolta. Lähinnä sitä Overwatchin maailmaa, johon kehittäjät on upottanut niin paljon vaivaa. Sillä ainakin meikä tehdessäni taustatutkimuksia kaikkiin alueisiin, innostui tästä yhä enemmän ja enemmän, ja ymmärsi yhden asian. Mä rakastan Overwatchia. Eikä se ole mulle enää pelkkä peli. Kaikki sarjakuvat, novellit, animaatiot ja taide, jotka on laajentanut tätä maailmaa ja sen hahmoja, ovat tehneet Overwatchista ilmiön, jonka mä toivon pysyvän kanssamme vielä pitkään. Toivon mukaan Overwatch 2 tulee jatkamaan tätä ilmiötä mahdollisimman pian, jotta me voidaan taas joku päivä lähteä reissuun. Itse asiassa tätä settiä tehessä PTR:ään tuli uusi mappi, joka sijoittuu Japaniin, ja mä tuun sen käymään myöhemmin erillisenä videona. Mutta nyt on aika palata kotiin joulupöydän äärelle. Kiitos kun olit mukana ja oikein hyvää joulua.